Täällä kapteeni Sheripai, Babel 13. Täällä keisari Pirk, Peliton ylijohtaja. Ei ihan moikkaa, vaan tultiin. Satuttiin tuossa lähellä pyöriskelee täällä laivastolla. Niin. Piru vie! Maa tarvitsee minua taas tänään. Avataan tuli valopalolla Maksimi kantamaan. Käske laivastoa valkkaa maalit ja odottaa mun merkkiä. Ja olen varma, että jokainen mies, jokainen nainen ja jokainen lapsi tällä asemalla tuntee samoin. Te tulette valtaamaan maan ainoastaan meidän kuolleiden ruumiidemme yli. Tietäkää, että saatte maksaa kalliin hinnan jokaisesta desilitrasta meidän avaruuttamme. Me hyökkäämme kimppuunne vaikka kivin ja kepein. Ja jos kepit katkeavat, me käymme kimppuunne paljain käsin. Raja pimeyttä vastaan vedetään tähän. Ja vaikka se veisi 1000 vuotta. Syö valopalloja. Tulta. Me seisomme majakkana yössä. Toisesta ulottuvuudesta tuleiden hippien edes. Mitä hittoa? Sulkekaa läjäysovet! Aktivoikaa puolustusverkko! Hyvä. Vakkaman ilmoittaa. Amiga-luokan hävittäjät ovat saavuttaneet optimaalisen tulitusetäisyyden. Käske niiden keskittyä raskaimpiin aluksiin. Ensimmäisen laukauksen täytyy näyttää, että olemme tosissamme. Tulta! Osumme lävisti lautasosan! Pahoillamme onnetta kaikille kansille! Mitä helvet? Missä kirrotin laitat on? Kiehtovaa! Ikään kuin luonnonlait eivät pätisi tässä ulottuvuudessa. Laittamme eivät edes rekisteröineet läpäisevää energiaa. Syksyllä 2000. Tai säkkälä pikkasen aiemminkin.